Olen Suvi Virantakovanen, paleobiologian dosentti ja anatomian opettaja Helsingin yliopistossa. Tutkin vertailevan anatomian avulla petojen evoluutiota ja niiden yhteisevoluutiota ihmisen kanssa. Osittain ihmisen aiheuttamasta kilpailusta johtuen nykyinen petoyhteisö on valmiiksi jo hyvin köyhä. Niinpä tulokaslajit mahtuvat hyvin mukaan. Vaikka vertaileva anatomia on tutkimusaiheena hyvin vanha, voidaan sitä edelleen käyttää esimerkiksi sairauksien taustojen ymmärtämiseksi.